Täällä on vielä mitään nähtävää vaan. Mennään vaan. Onko elokuvassa vielä vapaita rooleja? Niin, olinhan minä koulun kevätnäytelmässäkin. Vai niin? No nyt taisi tärpätä. Ihanko totta? Minä siis pääsen. Ei sittenkään. Heiniähän nämä vain olivat. Kiikutaanko yhdessä? Okei. Tarjoilija, saanko yhden suomalaisen viskin lämmitettynä? Medusa kultaseni. Mitä? Tahdotko pastilli? Tahdon. Tuo on muuten maamme vanhimpia maaseutuoppikouluja. Kulttuuri tekee minunkin työstäni huomattavasti rikkaamman. Kobra täällä. Onko se pomo? Kyllä olen. Onko kaikki valmista? H-hetki lähestyy. Matkaan on tullut mutkia. Kuulimme, että Bergman ei saanut kuvauslupaa Viitasaarilla. Mitä sinä tarkoitat? Hän on siirtynyt entisille kotiseuduilleen Konkinkankaalle. Siirrynkö minäkin sinne? Kyllä, ota yhteyttä myöhemmin. Loppu. Loppu. Bergman ei kuvaakaan täällä, vaan Konkinkankaalla. Minun pitäisi siirtyä sinne. Minä voin ajaa sinut rajalle. Toimialueeni ei ylety pitemmälle. Hyvä.
Se auttaisi minua kovasti. Lähdetäänkö? Tuo on KGB:n jätkiä. Toivottavasti palaat vielä. Siitä ei voi tässä ammatissa olla koskaan varma. Meidän täytyy nyt lopettaa tämä kuheruskuukausivarssi ja palata päiväjärjestykseen. Onko ammattisi sinulle tosiaan noin pyhä? On, ja olen myös pätevä ammatissani. Nyt olemme rajalla. Pitemmälle en uskalla tulla. Tästä lähtien saat selvitä yksin. Älä huolehdi minusta. Ei minulla ole mitään hätää. Ja jos vielä kerran löydän sinut, en hylkää koskaan. Näkemiin, kultasi. Näkemiin. Pidän tästä paikkakunnasta. Täällä on niin kaunista ja kaikki ovat niin ystävällisiä. Vai niin? Sanokaa nyt, pääsenkö minä siihen elokuvaan? Ai elokuvaan. Niin, kyllähän meillä puuttuu yksi aidanseiväs. Terve, Tintti. Saanko esitellä elokuvaohjaaja Bergman, ja minä olen juuri saanut roolin. Elokuvaohjaaja Bergman? Tuollaista tyyppiä olen etsinyt naispääosaan. Kuka hän on?